kaikille. Mä oon Poutiaisen Olli, toimin soitonopettajana Samba Kariokassa ja olen meidän rumpuryhmän johtaja. Meillä on ihan justiinsa syyslukukausi pyörähtämässä käyntiin ja tätä myöden alkaa myös meidän soittotunnit. Jos sä oot siis etsimässä uutta harrastusta, haluat löytää porukaa, jonka kanssa soitella tai ylipäänsä oot kiinnostunut brasilialaisesta rytmimusiikista, niin tää on sun paikkas. Meillä on viikoittaiset tunnit, laadukasta opetusta ja erittäin halvat soittotuntien hinnat. Jos kiinnostut, niin meillä on keskiviikkoisin treenit Turussa Itäharjulla osoitteessa Voimakatu 5. Tuu treeneihin suoraan, lisätietoa löytyy meidän nettisivuilta www.karioka.fi tai voit laittaa mulle sähköpostia suoraan olli.poutiainen@gmail.com. Ei muuta kuin nähdään treeneissä. Moikka!